Mitä se tolleen vispaa? Taas piti tulla tänne Timo ulkokentälle. Tomi! No, Tänne näin. taas joku ihan helvetin hyvä uusi haaste. No, niin. Tänään tämmönen slackline-haaste. Ai jaa. Eli tänään olisi kyykkyhaaste. Mä haastan kaikki yli 100-kiloiset tekeen perässä yhden kyykyn tässä slacklineilla. Näin. Kyllä säkin voisit Tomi kokeilla. Joo, pidä se jalka paikallaan. Sit vaan nouset sinne. Noni. Vittu, kun sun jalka jo.